No niin, täällä istuskellaan Rokin hyökkäjä Lauri Heinon kanssa ja sulla on ollut vuosien varrella vähän haasteita näkemisessä. Että kerro vaan, että minkälaista sulla on ollut? No joo, Intin kutsunnoissa todettiin kartiopullistuma silmissä. Eli hienolla nimellä, onko se nyt keratokonus vai mikä että sen jälkeen sitten näkö olla lähtenyt heikkenee alkuun aika vauhdilla ja sitten tehtiin kovetusleikkaukset ja molempiin silmiin ja vähän saatu hommaa kuriin, mutta näön saaminen takaisin niin on tuottanut sitten vaikeutta, että kaiken näköistä ollaan kokeiltu ja nyt on taidettu löytää jo apua tähän. Niin, sulla on kokeiltu vuosien varrella vähän erilaisia piiloliissejä ja silmälaseja ja Kyllä. Oikein ei tuntunut millään löytyvän kunnon tarkkaa näkemistä sitten eikä miellyttävää näkemistä. Kyllä, juuri näin. Pitkän työn kautta niin nyt taidettiin löytää sitä hyvää. Kyllä joo, eli löydettiin hyvät kertakäyttöpiiloliissit, joilla näkeminen on mukavaa ja ne on ilmeisesti aika aktiivisessa käytössä tuolla harjoituksissa ja peleissä. No joo, kyllä ne päivittäin on päässä, että ei tuolla lätkää oikein lasit päässä pelata. Niin, no ei oikein, kyllä. niin kyllä ne piilorit on ollut hyvä siinä. Kuvailepa sitä, että millaisena koet sen nyt, kun näet paremmin siellä jäällä, niin mitä se on vaikuttanut? No kyllä se, totta kai siellä asiat tapahtuu nopeasti. Joo. Että jotenkin tuntuu, että on ehkä paremmin silleen koko ajan hereillä siihen tilanteeseen, että ei tule niin yllätyksenä. Ei nyt ennenkään yllätyksiä, että ei se nyt ihan sokeena siellä on menty. Niinpä. Vaikka välillä näyttänytkin siltä, mutta kyllä se niinku on helpottanut huomattavasti, että just kaikki niinku kiekko liikkuu aika nopea. Niin ei ole sellaista, että jos omassa päässään pitää katsoa toiseen päähän, niin näkee paremmin sinne ja kaikki on kirkkaampaa niin sanotusti. Niin just, okei. Ja sitten sulla on nyt silmälasit käytössä, eli lätkänpelun ohella myös opiskelet, niin kyllä. Se ilmeisesti auttoi siihen hommaan aika mukavasti. Joo, mukavammin tuolla koneen näyttöä katsella, kun insinööriksi opiskelen, niin aika paljon matikan kanssa pelataan. Nimenomaan. Niin jossain kohtaa näytti yhtä suuruusmerkki ja miinusmerkki samalta, niin nyt erottaa nekin, että on helpottanut huomattavasti. No se on varmaan, jos tommoinen ero tulee. Kentissäkin voi pärjätä vähän paremmin. Kyllä, joo, ei tarvitse koko ajan zoomailla koneella. Niinpä, niin. Okei. Kuulostaa mainiolta ja nyt sitten niin se mikä oli musta hauska, niin sanot vielä, että niin värit ja kaikki näkyy niin huomattavasti paremmin. Että se oli aika mielenkiintoinen efekti, että mikä on löydetty sitten. Kyllä. Heti kun laittoi ekan kerran lasit tai linssit päähän, niin värit rupesi näyttää kirkkaalta. Että nyt varsinkin kevään aurinko, niin niinpä. Kiva kävellä kun häikii. Ennen värit oli vähän maltillisemmat, että nyt kaikki on niin värikästä, kiva olla kyllä arjessa. Niinpä. No sitten loppuun vielä, miten haluaisit kannustaa nuoria jamppoja, jotka seuraa lätkää ja seuraa muutenkin urheilua, että jos niillä on vähänkään ongelmia näkemisestä tai jotakin, niin mikä sun vinkki niille jampoille? No kyllä mä suosittelen suoraan tulla testauttaa näköä. Niin. Että kyllä tää elämä on mukavampaa kun näet kunnolla, että ei tarvitse koko ajan siristellä, että näet etees, niin kyllä se helpottaa niin paljon. Kyllä. Kyllä mä suosittelen heti ottaa vaan yhteyttä ja tulla testauttaa silmät, jos vähänkin jotain häikkää. Nimenomaan. Ja hei, tervetuloa meille Brilletin, jos näkemisessä on jotakin haasteita. Eli miellyttävä tarkka näkeminen helpottaa liikenteessä, harrastuksissa, työssä ynnä muuta. Kiitoksia Lauri ja tsemppiä. Kiitoksia paljon.